No niin, nyt taas rakennustyömaa. Ei oo edennyt, taas on tumput suorina oltu, ei oo edennyt. Vaikka viime viikko jäi välistä. Silti, siis eihän tossa ole tapahtunut mitään. 2 viikkoa, tumput suorina vaan oltu taas. Tallahassa on käynyt ahkerasti töissä ja täällä on vaan tumput suorina oltu. 2 viikkoa, ei uman kautta. Eihän tästä tuu mitään, pitää mun mennä vähän antaa tahtia. No niin, hoppi. Lume alle, kaikki, miten talvellakin kaikki jää tonne lume alle, kun ei mitään tapahdu. Ai. Joo, töissä ollaan maanantai, tiistai, keskiviikko. Nyt ei oikein jäälle. Nyt on vähän... Tai katsotaan tonne ja sit jatketaan höppinää. Jäällä ei nyt... Nytkin on... Siis nyt on lauantai, ei nyt on työpäivä, mutta jäälle niinku mä oon koko ajan ihan uuvuksissa. Mä en jaksa. Hyvä kun tänne jaksoin tulla. Mä syön tosi ei oo nälkä paljon mitään. Ei jaksa syödä niinku ihan ihme. Oli viikko sitten mä olin kipeä, ihan kunnolla kipeä, mut nyt on, tää on tällaista niinku mä en tiedä mikä. No talve, niin D-vitamiinihan on nyt tietysti talvella aika, se on yksi, mutta sitten joku, en mä tiedä, Love-testo. Se on, sekin on yksi tietysti, mutta se on nyt niinku tullut ihan tässä viime aikoina. Se on niinku tää, odotetaan, siellä menee joku. Agentti menee siellä. Se on nyt tullut. Vaihtui tossa yksi lääkekin, mutta se on nyt vasta vaihtu. Ei se voi siitä johdu. Se nyt vasta vaihtui eilen. En tiedä. En mä jaksa jäälle mennä nyt. Onks tuolla? Käydäs nyt tuolla. Käydäs tuolla. On ihan kuin tuolla olisi ehkä jotain tapahtunut vähän. Paljonhan täällä on työntekijöitä, ettei... Onks täällä niin vähän... Mut niin, ja niitä konkurssi kyllä. Mut tää ainakin käy vielä täällä. Kyllä tää niinku on jotain näkyy, että on tehty. Ettei tää nyt konkurssi oo. Eikö se jää? Jos menee konkurssiin, niin sehän jää. Jääkö se talo vaan siihen? Siis ihan vaan jää. Niinku... Jääkö se oikeesti tosiaan niinku se talo vaan sitten... Keskeneräinen talo jää vaan siihen lumi peittää koko paska. Aika jännä. Niinku luulis, että se rakennettaisi jotenkin niinku vaikka väkisin valmiiksi. Vai tuleeko siihen joku toinen sit firma jatkaa vai miten se menee? Kelaako tälleen se kuntoon jäisi? Nyt kun menis konkkaan tää. Tuolla on vähän jotain yritystä edes ollut. Edes vähän jotain. Ei nyt ihan sentään. Mikähän firma, tässä ei lue, mikähän firma, Nordbell lukee tuossa aidassa, onko se, mikähän firma tää on? Aika iso, on kyllä iso, aika iso työmaa. Joo, täällä on betonia. Siellä on vähän jo noussut seinä, katsotaas tonne, tuolla on. Siellä on sentään jo vähän yritetty edes tehdä jotain, ettei tallahan se pääse aukoo päät.
Joo, no mennään nyt. Nyt on niin vähän tullut video, tehdään vähän pidempi nyt. Ei, niin kuin on niin masentunut, siis mä oon niin masentunut nyt ollut, että mä en, ei, Q&A, ei puhettakaan, että jaksaisi tehdä sen, niin kuin, tai eihän se fyysisesti raskasta ole, mutta ei niin kuin, ihan, siis en ole, tiedä, on koskaan ollut näin masentunut, vaikka no täällä nyt mä oon ulkona, mutta kyllä silti voi olla masentunut, vaikka lähtee johonkin. Kyllä mä oon siis todella masentunut. Vitsi. Itsari joka päivä mielessä. Ei vittu. Ei täältä nääkään. Ei täältä nää. Vai? Ei kun mennään täältä ympäri. Koko raha edestä nyt. Bileet. Joo. Niin se oli lakkopäiväkin. Mites meni lakkopäivä? Aika iso, se olikin nyt vähän isompi. Täällä oli kaikki junat ja bussit ei liikkunut. Täällä oli kunnon. Ei ollut työ, tai mulle ei ole torstai muutenkaan työpäivä, mutta et jos olisi ollut työpäivä, tonne ei menty, tonne kuntoon. Oli olisi ollut etäpäivä, jos olisi ollut työpäivä silloin. Jotain etätehtäviä, en mä tiedä mitään. Kronwall. Onko se tän firma? Joo, no niin. Okei, tämmönen rakennustyömaa nyt tällä kertaa. Täällä on styroksia aika paljon.